Moi, olen Julie, lähihoitaja täällä Suomessa ja tämä on iltavuoroni. Herään kello 10 ja petaan sänkyni. Avaan verhot ja ikkunat. Käyn vessassa hoitamassa aamutoimet. Laitan veden keihumaan ja kurkistan jääkaappiin nähdäkseni, mitä voisin syödä. Valmistan vielä kuuma kakaota. Syön eilisiltä jääneet nuudelit. Join kakaota, otan vähän tuoreita tomaattia ystävän puutarhasta ja syön myös tahmea risiä. Nyt tiskaan astiat. Sen jälkeen laitan kengät jalkaan. Otan avaimet ja avaan oven. Tänään otan sateenvarjon mukaan, koska luulen, että sataa. Kävelen töihin ja matkalla näen jakelurobotin tiellä. Olen pukuhuoneessa, puen työvaatet ja vaihdan myös sukat. Pesen kädet. Nyt olen hississä matkalla osastolleni. Sitten on kahviaika ja raportointiaika. Pienen työnteon jälkeen on taas tauko. Kello 21 on aika lähteä kotiin. Näen kauniin kuun. Kotona avaan oven, sytytän valot ja suljen oven. Menen suihkuun, puen yöpukkuun ja kuivaan hiukset. Syön päivällisen. Sen jälkeen lempisuklatani ja katson Netflixiä. Lopuksi pesen hampaat ja menen nukkumaan. Hyvää yötä, kauniita unia.